omaa sukua Herpeen Rooma. On aivan upea, että sinun rikkaat, rakkaat ystäväsi ovat lahjoittaneet omaisuutensa hyvän tekemisen. Milloin aiot tehdä itse? Kuka on lahjoittanut? Kuka on lahjoittanut omaisuutensa? Sinullahan oli näitä rikkaita. Jaa, he vieraat. Joo, hourivat. Ja aivan käsittämätöntä. Minä omaisuuteni hyvän tekeväisyyteen. Minä olen itse hyvän tekeväisyys. Ja aivan ihanalla tavalla lahjoittivat. Kyllä. Tärkeisiin kohteisiin. Laitatko itse samoin? Samoin. Ja. Minä tulen hirveän lahjakkaan ja netin nuoren näyttelijän Armi Toivasen, joka lahjoittaa kuukaudessa koko omaisuutensa kuulemma hyvän tekeväisyyteen. Se on hirveän tärkeää. Mielestäni tämä riittää, ei minun tarvitse lähteä moiseen. Ja. Mites kun UNICEFin tavoitteena on putous UNICEF-ohjelmassa saada hirveän monta kuukausilahjoittajaa? Joo, hirveän tärkeää. Ja. Miten suomalaiset ryhtyisivät kuukausilahjoittajana auttamaan maailman lapsia? Ja. Ryhtyvät auttamaan, se on yksinkertaista. Ryhtymällä auttamaan. Hirveän vaikea ymmärtää, mikä siinä on vaikeata. Soittaa puhelimella, ilmoittaa, että haluaisin ryhtyä kuukausilahjoittajaksi. Kadulta löytyy ihmisiä, joiden papereihin voi kirjoittaa nimensä ja tarkemmat tiedot ja ryhtyä kuukausilahjoittajaksi. Hirveän yksinkertaista. Ja apu menee perille.